tälle ruokalalle tai ehkä hienommin sanottuna kouluravintolalle. Sillä lukee ruokasali tuolla kylttinä tällä hetkellä, niin tälle pitää saada nimi ja se nimikilpailu tuotti tosiaan hyviä vaihtoehtoja, joista sitten tämä Raati valitsi nimeksi tämän Viivi Vornasen ehdottaman Villi Velli nimen. Eli nyt tällä kouluruokailulla Suomessa on pitkä perinne. Eli vuonna 2008 vietettiin niin sanottuja kouluruokailun 60-vuotisjuhlavuotta. Alun perin vuonna 1943 semmoiseen kuin kansakoululakiin, eli ei ollut tätä peruskoulua silloin 40-luvulla, niin kansakoululakiin kirjattiin Suomessa tällainen kouluruokailua koskeva momentti sillä tavalla, että siellä kuvattiin se, että kaikille oppilaille pitää tarjota kouluruokaa. Siihen tuli semmoinen 5 vuoden siirtymäkausi, eli vuonna 1948 katsotaan, että varsinaisesti alkoi Suomessa kouluruokailu. Ja tämä on sillä tavalla uraauurtavaa, että monessakaan maassa ei tällä hetkellä näin hyvin tuotettua kouluruokailua ole kuin on Suomessa. Eli Suomessa tästä kannetaan todella paljon huolta. Ja nyt kun ajatellaan tällaista kouluruokailua, niin se on tällainen julkisen vallan selkeä tulonsiirto. Eli kun puhutaan, että tulonsiirroissa esimerkiksi lapsilisistä ja kaikista tämmöistä tuesta, mitä perheet saavat, niin kouluruokailu on merkittävä tulonsiirto sieltä julkiselta vallalta, eli verovaroista perheille. Jos ajattelette tällaisen kouluruokailun euromääräistä summaa, mikä vuodessa kaikkiaan kertyy, niin se on aika huimaa. Ja tämä voidaan ajatella, että tämä on siis perheille ihan suoraa tulonsiirtoa, eli tuetaan perheitä. Eli tilanne olisi ihan erilainen, jos jokainen joutuisi aamulla aina eväät tekemään mukaan tänne kouluun. Täällä koulussa on tällainen todella hyvä palvelu tällä hetkellä. No sitten tästä ruokalan nimestä vielä, eli tämä ruokalan nimeksi tuli tämä Villi Velli. No sillä Vellillä on historian havinaa myöskin siinä mielessä, että alkuun tämä kouluruoka oli aina, se oli lusikkaruoka. Haarukat on tullut vasta joskus varmaan 50-60-luvulla näissä käyttöön, eli tarkoittaa sitä, että siellä on todella tarjottu vellejä, keittoja, puuroja, eli tämä ruoka on ollut huomattavasti suppeampaa valikoimaltaan kuin tänä päivänä, eli tänä päivänä tämä on todella monipuolista. Ja nyt tämä Villi Velli, tämä Velli siinä nimessä kyllä kuvastaa hyvin näitä alkuaikoja, mitä tässä kouluruokailussa on ollut. Nyt tämä nimikilpi tehtiin todella nopealla aikataululla, mutta se on todella onnistunut. Siinä käytiin tällaisen suomen kielen kirjoitusasun suhteen aika tiukkaa vääntöä sillä tavalla, että miten se kirjoitetaan, että pitääkö se kirjoittaa suomen kielen suositusten mukaan sillä tavalla, että se on erikseen kirjoitettuna Villi Velli. No siinä tulee sitten tällaisia, että mennäänkö syömään Villiin Velliin vai mennäänkö syömään Villi Velliin. No tämä on nyt enemmän tämmöinen yritysmaailman puolen nimi sillä tavalla, että siinä ei ihan suomen kielen oikein kirjoitusasua ole noudatettu. Eli tämä ruokalan nimi tai kouluravintolan nimi on todella Villi Velli. Ja tänne tullaan syömään Villi Velliin, tai syödään Villi Vellissä, ei Villissä Vellissä, vaan Villi Vellissä. No niin, eli nyt lukion puolelta on täällä edustaja paikalla ja yläkoulun oppilaskunnan varapuheenjohtaja on paikalla, niin pyytäisin heitä ottamaan tuon mustan peittokankaan tuosta nimikilven edestä. Olkaapa hyvä. Joo, kiitokset. Eli tuo kyltti jatkossa nyt sitten opastaa teitä tänne maittavan kouluruokailun pariin. Tilaisuus oli tässä. Kiitos. No niin, pitkä se on kommentti kyltistä. Hyvä teksti. Joo.